ihmetelläänpä englanniksi tulevaisuudesta puhumista. Se voi tehdä enkuksi 4 eri tavalla. Ja toi futuri on niistä nyt ehkä se, mistä on eniten puhuttu. Eli futuri tehdään niin, että tarvitaan toi tekijä, sitten toi will, apuverbi, ja sen kaveriksi siitä verbistä se perusmuoto. Ja tämä will kertoo sille kuulijalle heti, että jotain on tapahtumassa tulevaisuudessa. Ja me muistetaan, että williä ei ole Suomessa, eli futurijuttuja ei löydy Suomesta, niin tässä on lähinnä se haaste, että pitää muistaa, että tämä futuri on olemassa, ja pitää muistaa se, että tulevaisuus on ihan tossa hetkien päässä. Eli ensimmäinen tapa on käyttää futurirakennetta, jossa on apuverbinä will, ja sitten toi perusmuoto tuosta pääverbistä. Toinen tapa puhua tulevaisuudesta on toi be going to rakenne, eli aikominen. Jos me aiotaan jotain, niin se aikominen tapahtuu, tai se mitä me aiotaan tehdä, tapahtuu luonnostaan tulevaisuudessa. Eli be going to viittaa aikomuksiin tai suunnitelmiin, mitä meillä on. Ja tuossa rakenteessa toi be taipuu, eli toi olla-verbi, niin kuin tuossa esimerkissä, että I am going to travel to Spain. Niin be-verbi, tämä on se olla-verbi perusmuoto, ja sehän ilmenee presenssissä muodoissa am, is ja are. Nyt kun tekijä on minä, niin I am. Is tuli hänen kanssa, eli he tai she is going to travel. Ja muut on sitten sitä are-versio. Eli aikominen be going to rakenteella. Mehän ollaan voitu aikoa myös asioita, mutta silloin ne ei ole tulevaisuudesta puhumista, jos tämä olla-verbi taivutetaan johonkin vaikka imperfekti tai perfekti muotoon. Eli kun puhutaan tulevista suunnitelmista, niin tässä olla-verbin muotona voi olla am, is tai are. No, kestopresenssilläkin voi kertoa tulevaisuudesta. Ja kestopresens tehdään niin, että sinne tulee se olla-verbi ja siihen pääverbiin tulee toi ing-muoto. Eli toi be on nyt tässä lauseessa toi am tuolla. I am traveling ja tuolta löytyy se ing. Matkustan Espanjaan huomenna. Ja tää, jos sä käytät kestopresenssiä, niin se pitää olla joku sovittu tapahtuma lähitulevaisuudessa. Eli esimerkiksi huomenna. Tai vaikka 5 tunnin päästä. Mutta sieltä pitää löytyä olla-verbi. Ja tämä ilmenee taas niissä muodoissa am, is tai are. Tuossa kohtaa. Ja siihen pääverbiin laitetaan ing. Silloin se on semmoinen prosessi, joka siinä pyörii. Tulevaisuudesta voi puhua myös yleispresenssillä. Yleispresens tarkoittaa sitä ihan peruspresenssiä. Eli se löytyy tosta. Koneeni Espanjaan lähtee 9.30. Ja yleispresenssiä voi käyttää silloin, kun puhutaan aikatauluista. Eli kun puhutaan aikatauluista, se näkyy tuolla toi aika. Jotain tapahtuu, eli se kone lähtee ja se lähtee tuohon aikaan. Eli tää on semmoista peruslausetta, mitä osaat kyllä tehdä. Ja sinne sitten vaan se aikaperää. Niin se on yleispresens. Muistetaan ne yksikön 3. persoonan s, jos niitä satutaan tarvitsee. Ja tähän tulevaisuuteen liittyy tämä toinen apuverbi shall. Eli meillä oli siellä ihan puhtaassa futurissa se will, mutta sitten on myös tämmöinen kaveri kuin shall. Ja sitä shallia käytetään apuverbinä silloin, kun ehdotetaan kohteliaasti asioita ja siellä on minä tai me tekijänä. Eli tässä ei olekaan will, vaan shall I open the door. Ja täällä kysytään tai ehdotetaan shall we dance. Niin koska tuolla on toi we, niin tähän laitetaan toi shall. Ja niin kuin tässä lukeekin, niin kohteliaita ehdotuksia, toisin sanoen nättejä kysymyksiä. Niin kysytään, voinko minä tai voidaanko me tehdä jotain. Niin silloin se will, mikä oli siellä ihan futurissa, korvataan tuolla shallilla.